Tämähän on tämmöinen kumitelainen kone, joka soveltuu tähän työhön kaikkein parhaiten, mitä minä tunnen näitä raivauskoneita. Tällä voidaan mennä raivaamaan ihan mihin vaan, missä kasvaa vesakkoa, että tieltä ja tien reunoilta ja kaikkea. Ja mikä merkittävintä, isoilla teillä me voidaan luiskita niitä, että mä työnnettävällä koneella nämä vesakot ja heinät että ei tarvita tulla tielle ollenkaan liikenteen haitoksi. Volvo on tässä nyt osoittautunut erittäin, tämän kesän työkokemusten perusteella tämä on osoittautunut hyväksi peruskoneeksi ja paras mahdollinen, mikä voi tähän vesakon raivaukseen olla. Se ei ole liian iso eikä pieni, se on oikean kokoinen. Tämä on uusi systeemi. Vähän on tätä raivaustyötä tehnyt 35 vuotta. 80 vuonna ensimmäisen raivauskoneen kehitteli. Ja tämä Railco on nyt tässä se uusin painos, jota on tänä kesänä ja viime kesän aikana on koekäytetty ja hyvät tulokset on saatu sitä aikaiseksi. Tämä on kiinteäteräinen kone, mutta tähän voidaan vaihtaa eri teriä tilanteen mukaan. Jopa siimaterät voidaan panna sitten, kun mennään tuommoiseen taajamaan, jossa on paljon asutusta ympärillä ja sieltä pitää raivata. Niin se siimaterä on kevyt terä, se ei mitään kiviä eikä tämmöisiä saa liikkeelle eikä lennetä. Vesakon raivaukset tulevat olemaan tänä päivänä. Ne tulee tämmöisillä koneilla tullaan tekemään. Tienvarretkin, niin ne niitetään nyt tulevaisuudessa. Lähitulevaisuudessa alkaa mennä nämä koneet luiskille, että siellä ei tulla liikenteeseenkaan sovi enää ne peruskoneet, että siellä on niin valtava liikenne tuolla tiellä ja ne on vaarallisia siellä, hittaita laitteita siellä kulkemaan, että ne kuuluu tuonne luiskille ja ne pystytään täyspainoisesti tämmöisellä koneella tekemään tien luiskista. Niin kuin tuossa etelisessä kuvassa nähtiin, tehtiin tämmöistä pitkää luiskaa oikein sitten ja jyrkkää, joka nyt ei ole mahdollista minkäänlailla muulla koneella tehdä sitten näin tehokkaasti kuin tällä koneella. No Volvo on teknisesti tämmöisestä liukureista se on niin kuin ykköskone siinä mielessä, että siinä ei tarvitse etuikkunasta, kun sieltä sivuovesta kuljetaan sinne ohjaamoon ja tässä se ei käy ollenkaan semmoinen kone, joka on kahdella aisalla näistä liukureista, kun näitä liukureita on eri merkkisiä, mutta kaikki muut on kahdella aisalla. Volvo päästään nyt sivuovesta kätevästi kulkemaan ja se on aivan korvaamaton kone tähän hommaan ja tulee varmaan jatkossa olemaan tämä kone, että muulla koneella tähän ei pystytä menemään tähän työhön. Sopivan kokoinen painoinen, sen ei tarvitse olla sen isompi eikä pienempi, siinä riittää hydrauliikkateho, riittää tähän työhön komeasti ja sitten on miellyttävää käsitellä ja äänetön ohjaamo ja kuljettaja tykkää ajaa tämmöisellä koneella.